joku muukin asia saattoi olla mielessä, mutta nyt muista, mutta nyt dosentti Anne Jääkäläniemi, kuusamolainen Kitkäjärven rannalta, tohtori oli aikaisemmin ja nyt biologiataustalta ja nyt on siis vasta tullut dosentiksi, ja annamme hänelle sitä aplodit. Tieteellisesti hyvin arvostettu titteli ja hän on myös kansainvälisesti niin kansainvälisesti arvostetuissa niin tutkimushankkeissa niin muun muassa Harvardissa vierailevana tutkijan dosenttina niin ollut mukana, että hän tulee nyt ruotimaan tätä YVAa nyt omasta tutkimusnäkökulmasta olevan ja tiedosta. Joo, saa laittaa. Okei. Okay. No niin, sinne on esitelty nyt niin olen nyt käynyt tätä YVA-raporttia läpi. En tiedä, oletteko te koskaan sitä vielä nähnyt kaikki, mutta kyseessä on tämän näköinen teos. Aika paksu, tiivistä tietoa. Pistän tämän kiertämään ja voitte sitten siihen tutustua, jotka eivät ole sitä nähneet. Samaten tästä, tähän liittyy tämmöinen liiteosa. Yhtä paksu melkein, voitte sitäkin myöskin sitten katsoa, jotka eivät ole nähneet. No, jos nyt sanotaan ihan niin kuin rehellisesti tästä YVAsta, niin onhan se teos. Siinä on varmasti hyviä puolia ja on huonojakin puolia. Ja jos niin kuin tämmöinen ensimmäinen mielikuva siitä, mitä se oli, kun sitä alkoi kahlaamaan läpi, niin tuli mieleen, että tässä minä nyt luen tämmöisen vakuutusyhtiön paperia, jossa on paljon pienellä painettua tekstiä. Ja se todellakin niin kuin pätee tässä aika hyvin. Ja se, että mikä siinä sitten on sitä oleellista, niin siitä pitää todellakin kaivamalla sitä kaivaa. Ja sitten, että miten siellä, kun tämähän on tavallaan, haetaan semmoisia riskejä ja riskien hallintaa, että jos tapahtuu jotain, niin mitä sitten, mitä niille tehdään. Niin niiden hakeminen ja sitten varsinkin se, mikä on ratkaisu niiden riskien niin kuin, vähentämiseen tai jopa poistamiseen, niin niiden ratkaisujen hakeminen on tosi hankalaa. No, tietysti sieltä tulee näitä riskejä. Sieltä tulee ne jätevedet, sieltä tulee se pöly ja radioaktiiviset aineet. Mä en lähde siihen enempää, koska siitä on hirveän paljon puhuttu nyt jo. Mutta sitten, jos katsotaan itse sitä kaivosta, ehkä niin kuin sen mun esitelmän rakenteen kannalta on niin kuin hyvä nähdä, että mitä se kaivos niin kuin sisältää. Tässä on nyt yksi kartta sieltä raportista, tästä teidän läheltä Juomasuolta. Ja siellä on tietysti näitä louhosalueita, jotka sitten siis otetaan sitä tavaraa pois. Sitten on se sivukivialue, murskaamo. Sitten on rikastushiekka-alue, jossa on kahdenlaista erilaista, ainakin niin kuin on suunniteltu, tai jopa kolmenlaista erilaista hiekkaa. On semmoinen matalarikkinen hiekka, korkearikkinen hiekka. Eli se korkearikkinen hiekka on vähän sellaista pahempaa, myrkyllisempää kuin se matalarikkinen. Ja sitten mahdollisesti myöskin vielä erotetaan sellainen hiekka, johon tulee urania enemmän kuin muualle. Sitten siellä on tämmöinen hulevesiallas ja vesienkäsittelylaitos, pintavalutuskenttä. Ja nyt sitten kun mä lähdin tätä raporttia, tietysti mä en ole mikään kaivosekspertti, mutta se, että kun pitää lähteä jotakin asiaa analysoimaan, niin pitää tietää, että mistä puhutaan, mitkä on ne jutut, mistä puhutaan. Jos me lähdetään ihan sitten kaivoksen veden tarpeesta, tämä kaivoshan ei tarvitse niin hirveästi vettä kuin joku toinen kaivos, mutta kuitenkin aika tavalla aivan täysin puhdasta vettä. Ja tässä Juomasuon tapauksessa se on niin kuin ajateltu otettavaksi täältä Pohjaslammista, joka on semmoinen lähdepohjainen lampi. Ja sieltä on suunniteltu, että otettaisiin niin kuin käytännössä koko sen kaivoksen toiminta-aikana, 10 vuoden aikana, koko sen lammen vesi. Jostakinhan sinne sitten täytyy tulla sitä vettä tilalle. Mutta sitähän tästä raportista ei tietenkään selviä, että mitä alueita se veden ottaminen kuivattaa. Eli semmoinenhan on hyvin oleellinen tieto siinä, että miten se vaikuttaa tähän ympäröivään alueeseen. Sitten siellä jostakin otetaan kasteluvettä. Eli pyritään sitä riskiä vähentämään, että sieltä lähtisi näitä hankalia pölyjä sinne ympäristöön sillä, että niitä kastellaan, niitä juttuja. Rikastus auttaisi sinne ehkä reunolta, voi pölytä, voidaan kastella sivukivialueita, kastella teitä, kaikkia kastella, mistä pölyä voi lähteä. Mutta sitten jostakin se kasteluvesi otetaan. Ja sitä tarvitaan todella paljon, jos 10 vuotta on jotain toimia. Sitä se ei selviä, mistä se tulee se vesi. Eli sieltä tulee se veden tarve lisäksi. Ja sitten myöskin tämän kaivoksen käynnistymisaikana tarvitaan vielä enemmän kuin mitä on suunniteltu per vuosi.
No sitten siellä on näitä pintavalotuskenttiä. Tästä me ollaankin jo puhuttu täällä. Mä en lähde toistamaan niitä samoja asioita, mutta sanon sen, mitä niin kuin siinä näissä aikaisemmissa esitelmissä ei ole tullut esille. Eikä täällä on puhuttu paljon tästä arseenista, joka on aika myrkyllinen tavara, ja myöskin Kittilän kultakaivoksesta. Ja siellä on just tämä Oulun yliopiston gradu, johon on viitattu, niin siellä on todettu, että jotkut niistä valotuskentistä toimii sillä tavalla, että ne ottaa sitä arseenia, jotkut taas ei. Ja sitten kuitenkin ne näyttää aika samanlaisilta, että mikä se on se syy, miksi toisesta se lähtee pois tai jää sinne kenttään ja toisessa ei jää. No siellä on vähän niin kuin arveltu sitä, että happamuus vaihtelee niissä kentissä niin paljon, että se niin kuin vaikuttaa, että milloin sinne jää arseenia ja milloin sinne jää jotakin muuta. Ja sitten myöskin se haasteellisuus on todettu, että sen happamuuden säätäminen, eli onko se hapanta tai emäksistä, niin sen säätäminen on hyvin haasteellista. Se ei oikein taho onnistua. Että niin kuin siinä mielessä tulee mietittäväksi, että mikä tämän pintavalotuskentän niin kuin toiminta täällä on. Ja pitäisikö niitä olla mahdollisesti aika paljon enemmän, jotta ne ei kyllästyisi kaikesta sitä tavarasta, mikä siihen menee. Ja sitten siellä näissä kartoissa, jos niitä katsoo, niin oikeastaan se pintavalotuskenttä on vaan tässä juomasuolla, että siellä muissa vaihtoehtoisehdoissa ei ole siinä kartassa sitä pintavalotuskenttää. No sitten oletetaan kuitenkin tässä raportissa, että toimii hyvin tehokkaasti. Esimerkiksi siitä lähtisi niin kuin tosi paljon sulfaattia sitten poisa. Eli kun katsoo, mitä sinne tulee sinne sieltä vedenpuhdistamosta vettä ja mitä sitten lähtee vesi, niin siinä on hirmuinen ero. En tiedä, että häviääkö se sitten sinne. Oletetaanko se häviää sinne pintavalotukseen vai minne? No sitten siellä on näitä rikastushiekka-altaita, eli just katsottiin jo, että siellä on matalarikkinen ja korkearikkinen. Ja nyt jos katsotaan 10 vuoden säteillä kaivoksen toiminta-aikana, mitä se niin kuin tarkoittaa, niin sinne tulee tuota hiekkaa aika paljon. Tietysti tuota matalarikkistä tulee paljon enemmän kuin tuota korkearikkistä, mutta kuitenkin todella paljon kiloja. Ja sitten siellä raportissa, muistaakseni sivulla 88 sanotaan, että näiden altaiden, matalarikkisen altaan alle ei laiteta oikeastaan muuta kuin tiivistäviä maarakenteita. Korkearikkisen alle laitetaan niin kuin tämmöinen muovi, jossa sitten kuitenkin on joku 2,5-5 reikää per hehtaari. Ja kun nämä on isoja nämä altaat, niin sieltä suoltautuu valtavasti sitten sitä jäteenlientä sinne maaperään. Ja se määrä siellä on sanottukin, että paljonko siellä menee per vuosi, se per hehtaari. Ja se on todella iso määrä, niin mihin se menee? Siis sinne altaan alle menee valtava määrä nestettä, ja se on vielä varsinkin noiden korkearikkisten altaiden alla, niin se on todella myrkyllistä. Ja kun me emme tiedä, että mitä siellä alla on, niin emme tiedä, että onko siellä kallioperässä ruuhvieita, miten siellä pohjavedet menee. Siellä saattaa olla paljon enemmän sitä pohjavesivirtausta siellä alla, mitä me tiedämme. Ja sellaiset selvitykset olisivat olleet oleellisia tässä tietää, että mitä siellä alhaalla tapahtuu. Mutta sellaista selvitystä tässä ei ole. No sitten syaniidia siellä käytetään, jos siellä tehdään niitä kultaharkkoja. Sitähän ei ole päätetty, että tehdäänkö niitä vaiko ei, mutta jos päätetään tehdä, niin silloin tarvitaan tätä syaniidia. Mutta siitähän Esa kertoikin aika paljon. Mutta sitten siellä ajatellaan niin kuin poistettavaksi sitä syaniidia myöskin sitä litkusta, mutta ei sanota, että millä kemikaaleilla. Ja joskus, kun näitä niin kuin on tullut tämmöinen varovaisuusperiaate näitä lukiessa, niin tämmöinen kemikaali saattaa olla paljon vieläkin hankalampi kuin se itse aine. Että siinä mielessä pitäisi mainita, että millä kemikaalilla se sitten se syaniidistä poistetaan. No sitten sitä uraania tulee siihen, en puutu, sitä tulee aika paljon. Ja sitten jotenkin nämä kemikaalit arveluttaa mua hirveän paljon. Mä oon niitä tankannut tuossa ja kysellyt ja miettinyt. Ja tässä raportissa nyt mä sanon suoraan, että siinä vähätellään sitä määrää, mikä sinne laitetaan. Että tekstissä sanotaan, että laitetaan niin ja niin paljon, mutta kyseessä on vain yksi ainoa kemikaali, kun laitetaan niin ja niin paljon. Mutta sitten kun lähtee taulukoista perkkaamaan, niin todellisuudessa niiden kemikaalien yhteismäärä on paljon paljon suurempi. Että siinä niin tavallaan harhautetaan, jos sitä ei niin lue tarpeeksi tarkkaan sitä tekstiä ja taulukoita. Sitten siellä on niitä sivukivikasoja. No sieltä ei oikein selviä sieltä raportista, en ole ainakaan vielä löytänyt, että kuinka paljon sitä tulee sitä kivimurskaa, semmoista kivilouhetta sinne ympäristöön. Siellä sanotaan, että sen korkeudeksi on arvioitu 30 metriä, eli noin 3 kertaa lipputangon verran. Eli se on kuitenkin aika laaja ja iso alue, mitä sinne tulee. No siinä nimenomaan se pölyäminen on semmoinen aikamoinen riski, koska mitä pienemmäksi sinä louhit, sen enemmäksi tulee pinta-alaa, sen enemmän lähtee pölyä ja sen enemmän lähtee myöskin radioaktiivisia aineita liikkeelle.
Ja samalla sitten se koko kasa, sehän huuhtoutuu sadevedellä, kun sinne sataa vettä. Se huuhtoutuu, ja niin kuin me ollaan tässä todettu tässä aikaisemmissa luennoissa, niin sinun luennossa, että uraania on näissä hulevesissä yllättävän paljon. Se on ihan aika luonnollinen selitys, koska uraani on vesiliukoinen. Eli se sadevesi liuottaa sen uraanin siihen veteen, ja silloin näissä hulevesissä on sitä uraania. Ja kuitenkin tässä raportissa niin kuin ei niin kuin siihen kiinnitetä mitään huomiota. Siinä sanotaan, että ne olisi suurin piirtein juomakelpoisia, sitä saa ymmärtää. No sitten tämä rikkimäärä on tosi suuri, iso. Siis mä hämmästyn, kuinka suuri se rikkimäärä on, mutta se johtuu siitä, mitä siellä on niitä kivilajeja. Niissä itsessään on jo sitä rikkiä, niin sitten tulee sitä rikkiä. Sille ei voi mitään, mutta sen kanssa pitää ne jotenkin toimia myöskin. Ja sitten näissä sivukivikasoissa oletetaan, että se uraani pitäisi olla alhainen, mutta niin kuin hänen esimerkki osoitti, ja sitten myöskin monet muut esimerkit on osoittanut, niin se ei ole näin. Ja tässä raportissa tämä niin kuin kuitataan semmoisella väitteellä, että kulta ja uraani eivät esiintyisi yhdessä, ne ei niin kuin korreloi tilastollisesti. Mutta kaikissa muissa raporteissa, mitä mä oon lukenut, niin aina ne on ollut yhdessä. Et mä niin kuin ihmettelen sitä, että miten tässä on saatu sellainen tulos. Että mihinkä aineistoon se niin kuin perustuu, että semmoinen tulos on olemassa, että ne ei olisi yhdessä. Mutta käytännössä ne on yhdessä. Sitten jätevesi. Se on hyvin hapanta, siinä on sitä rikkiä paljon. Sitten siinä on hyvin runsaasti typpeä. Sitä me emme ole vielä tällä hetkellä käsitelleet täällä. Ja niin kuin varmaan kaikki tietää, typpihän on rehevöittävä ravinne. Se on ravinne. Ja jos se joutuu semmoiseen vesistöön, jokeen tai järveen, missä se on, niin kuin se, mitä sinissä sitten on vähän sitä typpeä, niin totta kai se silloin niin kuin se kasvillisuus reuhahtaa tosi kovasti. Toiset järvet voi olla semmoisia, että ne tarviikin sitä fosforia enemmän, ja se typpe ei olekaan se tärkeämpi, vaan se on se fosfori. Mutta hyvin monissa vesistöissä typpi on tärkeä, ja silloin kun sitä tulee todella paljon, niin näissähän tulisi näissä luonnonvesissä välilampeen tänne, siis juomasuolet tulisi 42 kertaa luonnon tämä määrä. Ja sitten taas Salmijärvi, joka on kanssa luonnontilanne, tulisi 53-kertainen määrä. Mitä sitä nyt on? Tietenkin nämä, missä on jo sitä typpikuormitusta, niin siellähän se ei kertaudu niin kovana. Mutta se määrä silti on iso, koska siellä alkuperäisetkin määrät on niin isot. Ja tämä sitten on varmasti tulee olemaan ongelmana. Ja typpihän menee varmasti aika kauas. Ja no Kikkajoki näytti olevan tämän raportin tutkimusten mukaan sekä fosfori että typpi niin kuin rajoitteinen, eli sinne jos pannaan molempia, niin siellä tulee siis sitä rehevöitymistä. Toisessa paikassa ehkä typestä enemmän, toisessa fosforista. No sitten näissä, kun siellä on niitä raskasmetalleja, sitä me ollaan niin kuin monesti nyt tässä tosissaan katsottu, että siellä on paljon raskasmetalleja, ja jotakinhan niille tapahtuu, ja nehän, jos ne joutuu semmoisiin hapettomiin oloihin, kuvitellaan, että se typpeä on tosi paljon, ja siellä tulee se happi, katsoko sieltä kaikki ne levät ja ne kasvit syö sen hapeiselta pohjalta, ne alkaa liukenemaan siihen veteen. Ne kulkee tuossa veden mukana sitten alaspäin. Mutta sitten uraani onkin toisinpäin. Elikkä jos sä nyt lähdet hapettamaan noita syvänteitä, niin sitten se lähtee se uraani liikkeelle. Se uraani menee käytännössä koko ajan sitä läpi, koska se liukenee veteen. Sitten siitä veden puhdistuksesta. Mulla oli oikeasti hirveästi vaikeuksia ymmärtää, että mitä sieltä puhistetaan ja mistä sieltä puhistetaan ja puhistetaanko jotakin ollenkaan vai puhistetaanko kaikki. Ja tämmöiseen tulokseen mä sitten lopulta päädyin mennä. Ihan varma onko mä ymmärtänyt kaiken oikein ja löytänyt kaiken, mutta uraani siellä ainakin näytettiin jossakin kohin poistettavan. Mutta sitten, niin kuin olemme täällä kuulleet, niin siellä on valtava määrä näitä muita aineita, joita sitä uraanista hajoaa, niin se uraania ihan niin kuin hajoaa itsessään toisiksi aineiksi. Niin niitä aineita ei ole edes selvitetty, eikä sitten ajateltu ottaa pois. Ja kuitenkin niistä monet, esimerkiksi raadium, on niin kuin myrkyllisempi kuin itse uraani. Mielestäni se on niin kuin hyvin paljon tärkeämpi asia. No sitten, mitkä raskasmetallit poistetaan? Se näyttää vain, että metallit poistetaan, mutta että mitkä ne poistetaan oikeasti sieltä hulevedestä, mitkä prosessivedestä? Se pitäisi olla niin kuin vähän eksaktiivinen näissä asioissa. Sitten tämä sulfaatin poisto. Toisaalla sanotaan, että sitä ei niin kuin voida poistaa ollenkaan, taulukossa ei ole mitään niin kuin vähennystä siinä. Ja sitten toisella sanotaan, että on jonkun prosentti, että sitä voidaan poistaa. Niin mikä se sitten on se oikea? Ja sitten siellä kartan mukaan ainakin juomasuolla, niin näistä hulevesistä osa menee sen nuolen mukaan suoraan sinne pintavalutuskentälle. Ne ei käy siellä vedenpuhdistuspaikassa ollenkaan.
Ja sitten nämä nykyisen lauhoksen vedet, jotka on nyt tässä todettu aika paljon kaikenlaista tavaraa sisältäväksi, niin siellä raportissa ei käsitellä muuta kuin sanotaan vaan, että se kuivatetaan se louhos. Mutta mihin ne sitten laitetaan, ne vedet, sitä ei selviä. Ja kuitenkin siellä on tämä on ollut se mun tieto, mutta nyt mulla on paljon enemmän tietoa, että siellä on todellakin paljon tavaraa. Sitten jos katsotaan niitä vaihtoehtoja, mitä siellä on niin kuin erilaisissa tilanteissa annettu, niin siellä on annettu tämmöinen normaali tilanne, jossa siis menee vettä vedenpuhdistamon kautta. Osa ehkä hulevesistä menee ohi sen vedenpuhdistamon. Sitten siellä on tämmöinen satunnaistilanne, jossa sitten kun nämä rikastusaltaat, niin ne alkaa täyttymään ja se vesi alkaa tulla aika niin kuin myrkylliseksi, niin tarvitaan sinne uutta vettä. Ja sitten siellä on päätetty tehdä niin, että noin joka kolmas vuosi tuo kuutiomäärä johdetaan sitten vedenpuhdistuksen kautta luonnonvesistöön. Mutta se, että riittääkö se sitten monessa yhteydessä on ollut aika niin epävarmaa, että riittääkö tämmöinen, niin se on sitten toinen asia. Sitten siellä on tämmöinen niin sanottu poikkeustilanne, sitä ei kutsuta siellä onnettomuudeksi, minä kutsun sitä niin kuin suuronnettomuudeksi. Niin siitä taas niin kuin on ajateltu, että vain niin kuin joku 10% vuotaisi siitä rikkipitoisesta aineesta suoraan luontoon. Ja jos ajatellaan esimerkiksi joku maanjäristys tai joku semmoinen, mikä todella niin kuin täällä on aika yleinen. Tuossa mä keräsin 2010-2013 32 kappaletta maanjäristyksiä Kuusamossa, eikä mitään kovin pieniä, siis melkein Suomen suurimpia. Niin silloinhan on mahdollista, että koko se patoallas lähtee liikkeelle, kaikki mitä siellä on. Niin tässä raportissa ei ole siihen otettu kantaa. Siihen suuronnettomuuteen ei ole tehty minkäänlaisia arvioita, mitä se vaikuttaisi, mihin suuntaan nämä lähtisivät nämä vedet. Koska silloinhan ei, sinähän oletetaan, että kaikki lähtee niin kuin siihen, mihin ihminen haluaa, niin sinne suuntaan. Mutta todellisuudessa, niin kuin tässä puhuttiin vedenjakajasta, niin sehän ei luonnossa mene niin. Että niin kuin tämmöisiä siinä ei niin kuin ole sanottu. Ja sitten tämä on vähän absurdia niin kuin koko ajan mainosta, että suljettu kierto, jäteveden kierto, kun se kuitenkin ei ole sitä. No sitten näistä mä olin ihan oikeastaan jo kokonaan ymmällä, näissä huomioarvoissa ja hälytysrajoissa. Eli sinne on laitettu tällaisia eri aineille tämmöisiä rajoja, joissa kohden pitää alkaa niin kuin tarkkailemaan enempi, jos se vesi sisältää sitä. Tai sitten hälytysraja, jossa pitää alkaa tekemään jotakin. Ja niiden tämä menetelmä, miten ne on määritetty, niin se ei oikein selvinnyt juuri mistään. Se oli taulukolla pientä tekstiä, jostakin nykyisten mittausten jakauma 80% kohdasta, mikä siitä se oli käytetty. Mutta mitään tarkkaa tietoa siitä, millä tavalla se oli mitattu, joka olisi oikeastaan yksinkertaista ollut laittaa liitteeseen, niin sitä siellä niin kuin ei ole. Siellä ei ole mitään perustetta sille. Eikä mulle tuli tässä, kun mä tätä luin, niin mulle tuli vähän mieleen, että tämä on tämmöinen hat-trick-juttu, tämmöinen hattutemppu. Eli vedetään lukuja jostakin. Ja se nykytilan mittaukset, mihin se niinku periaatteessa pitäisi perustua, niin siinähän on näitä puutteita, siinähän ei ole mitattu niitä, mitä niinku vaalittaisiin näiden säännösten mukaan. Sitten siinä on epäsuhtaisesti mitattu, esimerkiksi alumiini on mitattu vain Kitkajoilta. Ja silti kuitenkin on saatu sille alumiinin nämä arvot tuonnekin Kurkijärvelle, vaikka sieltä Kurkijärveltä ei ole mitattu alumiinia. Ja se mittaus pitäisi perustaa, se arvio pitäisi perustua niihin mittaustuloksiin, mikä sen nykytilassa on. Ja sitten tämmöinen, että miten nämä arvot ja rajat on suhteessa niin kuin eliöstön sietokykyyn. Mitä kalat sietää, siis mikä pitää olla se arvo, että ne selviäisi ihan kunnolla. Ja mikä on se arvo, että ihmisille ei tule mitään. Tämmöisiä siellä ei ole ollenkaan. Ja sitten myöskin, varsinkin näissä kaloissa, niin Risti- ja kalatalouden tutkimuslaitos, sehän on meidän johtava niin kuin kalaston tutkijaorganisaatio. Niin siellä on alettu kiinnittämään yhä enemmän huomiota siihen, että ei pelkästään yksittäinen vaikkapa sinkkipitoisuus, niin välttämättä ole se, joka vaikuttaa, vaan se vaikuttaa se raskasmetallien yhteinen määrä. Ja sitä niin kuin tässä ei ole niin kuin huomioitu ollenkaan, vaikka se on kuitenkin uusinta tutkimusta, joka pitäisi niin kuin ottaa mukaan. No sitten jos mennään niihin radioaktiivisiin aineisiin, en niitä nyt enää hirveän kauan käy läpi, koska niistä on kauheasti jo puhuttu. Sanon vaan muutaman kohdan, joka mua siellä niin kuin ihmetyttää. Tässä nyt poimin sieltä liitteen taulukosta näitä mittaustuloksia näistä radioaktiivisista aineista, mitkä on siinä liiteosassa jossakin taulukossa esitetty.
Ja sitten mua ihmetytti se, että täällä niin kuin tästä uraanista, niin kuin tässä on jaettu, että on kultavyöhyke, kobolttivyöhyke ja sivukvi, eli tässä on niin kuin jätetään se varauma tässä raportissa, että voidaan myös kobolttia hyödyntää, ja siksi tässä eritellään nämä kobolttijutut erikseen. Niin siellä kultavyöhykkeellä niin ei Joomasuolella ja Hangaslammella ole ollenkaan ilmoitettu sen uraanin keskiarvoa, on nämä maksimimäärä. Ja samaten kobolttivyöhykkeellä. Mutta sivukivistä ja näistä on sitten jollakin tasolla arviot. Niin ihmetyttää, miksi näitä ei ole sitten ilmoitettu. Siellä on kuitenkin niin reippaasti yli 200 mittauspistettä. Olisi pystynyt laskemaan keskiarvot, hajonnat, kaikki aika luotettavasti. Minkä takia niitä tässä ei sitten ole? Että tässä nyt tulee sitten johtopäätöksenä tämmöinen tietenkin mieleen, että halutaanko tässä jättää nyt vielä mietintäaikaa sille, että jos nämä pitoisuudet olisikin oikein isoja, niin saattaisi olla, että tästä tulisikin uraanikaivos oikeasti lainkin mukaan. Ja siksi tässä ei nyt vielä näytetty. Tai sitten, että ajatellaan, että se rikastushiekka, mikä sinne tulee, sen uraanipitoisuus nousee niin isoksi, että se menee ydinjätteeksi. Että niin kuin tässä on tällaisia skenaarioita. No, jos sitä uraanikeskipitoisuutta ei ilmoitettu siellä, niin niiden tietojen pohjalta, mitä siellä YVAssa oli, oli se maksimipitoisuus. Muutamista kohdin ilmoitettu. Ja jos lasketaan niin kuin maksimipitoisuus, jos siellä on niin sivakkaharjulta oli ilmoitettu sekä keskiarvo että maksimipitoisuus ja muutamista muista, niin jos näiden suhteen perusteella lasketaan, oletetaan, että suhde on sama näille, ne keskiarvot näille Joomasuolle ja Hangaslammelle, niin saadaan aika isoja näitä uraanimääriä, jotka todellakin menee sen uraanikaivoksen puolelle. Ja sitten just näitä tytäraineita, niitä ei ole ilmoitettu, vaikka sitten tästä on tehty sellainen koerikastus Outokummun toimesta. Ja siinä tuloksena on, että sitä säteilystä, mitä sieltä tulee, sitä radioaktiivista säteilyä, 42% vaan tulee sitä uraanista. Ja sitten 45% tulee raadiumista. Eli silloin sieltä siellä on niitä muita radioaktiivisia enemmän kuin tätä itse uraania. Ja siinähän on niinku tukea näissä mittauksissa, mitä he ovat tehneet niin tälle teorialle. Eli itse asiassa täytyisi puhua myöskin näistä tytäraineista, jos puhuu radioaktiivisesta, ei pelkästään tästä uraanista. Sitten on puhuttu paljon tästä pölystä. Otan siitäkin vaan ne esille, mitä nyt ei ole käyty läpi. Lähinnä haluan puhua tästä raadiumista. Eli raadiumista ja siitä tulevasta raadon kaasusta. Eli uraanin yksi hajoamistuote on raadium, joka on kiinteä, ja sitten se muuttuukin yhtäkkiä kaasuksi, joka tietysti ymmärrätte, että se leviää hyvinkin kauas. Ja kun sitä on siellä raadiumia hyvin paljon, niin on hyvinkin oletettavaa, että raadoniakin on siellä paljon. Tässä YVA-selvityksessä ei ole sitä mitattu, se on varsin yksinkertainen mitata. Jokaisella omasta kodistakin se varsin yksinkertainen mitata. Tilaa vaan säteilyturvakeskuksesta laatikot ja pitää ne tietyn aikaa siellä asunnossa ja se on siinä. Eikä se olisi ollut hyvin yksinkertainen tehdä se mittaus, mutta sitä ei ole tehty. Ja sillä on tietenkin aika pieni se puoliintymisaika, vain 4 vuorokautta. Mutta sopivilla tuulilla 4 vuorokaudessa kerkiää aika kauas. Sitten kun se raadon alkaa siitä muuttumaan seuraavaksi vaiheeksi 4 vuorokauden kuluttua, se muuttuu kiinteäksi. Silloinhan se laskeutuu sinne maahan. Eli tässä YVAssa olisi pitänyt ottaa selville, mikä on sen pölyn todellinen kulkeutumismatka ja mihin niitä laskeutuu, niitä radioaktiivisia aineita. Ja sitä nyt ei ole. Ja kun sitten se raadiumina on, niin silloinhan se helposti menee kaasuna myöskin keuhkoihin ja tänne. Ja siellähän se sitten pystyy muuttumaan näiksi kiinteiksi aineiksi ja tekemään sitä omaa toimintaansa. Ja kun se menee sinne maastoon, niin se tietysti kertyy niiden kasvien pinnoille. Eläimet syö niitä, ne menee eläimiin, sitä kautta se kulkeutuu ihmiseen. Tässä YVAssa väitetään, että radioaktiiviset aineet eivät kulkeudu kasveihin, mutta kuten olemme näistä tutkimuksista tänäkin päivänä todenneet, todellakin ne kulkeutuu myöskin, ei perästään sammaliin, vaan putkilokasveihin. Ja siinä mielessä se pitäisi ottaa aika hyvinkin huomioon. Sitten tietysti sellaista muuta pölyä, joka ei myöskään ole mikään huomion arvoton seikka, koska nämä radioaktiiviset semmoiset partikkelit, ei tämä kaasu, tämä säteily, vaan nämä pikkupartikkelit menee sen muun pölyn kanssa yhteen ja ne lähtee sitten siitä liikkeelle. Eli siinä niin kuin pitää niin kuin miettiä sitäkin ja täällähän on pidempiäkin, toi 3 kilometriä tuolla Talvivaarassa, eli 5 kilometriä ja muuta, nekin todellakin
sopivilla tuulilla varmaan menee enemmänkin kuin se 5 kilometriä. Ja varmaan se, jos tuuliolosuhteet ja valitsevat tuulet ottaa Suomia, niin saisi paremman niin kuin analyysin siitä, mihin ne oikeasti kulkeutuu. Ja sitten on näitä räjähteistä. Siellähän niin kuin räjäyttämällä sitä kalliota, niin sitä louhitaan eteenpäin, niin sieltä syntyy sitten tätä typpeä, hiilidioksidia ja vesihöyryä. Myöskin sen niin kuin leviäminen tulisi siinä samalla sitten mallintaa. Ja sitten on tämä, josta ei ole puhuttu vielä niin paljon, on tämä rikin leviäminen. Muistatte varmaan 10 vuosia sitten Keski-Euroopassa oli valtavat metsätuhot. Niin sanottu hapan sade oli tuhonnut metsiä. Sehän johtui rikkipäästöistä. Tässähän tulee valtavasti rikkiä, ollaan monessa yhteydessä nyt nähty. Ja kun se menee ilmaan, sehän menee myöskin ilmaan, niin mitä tapahtuu metsille? Siinä tulee hapanta sadetta, neulasille se ei ole mikään hyvä asia. Ja ne puut niin kuin kärsivät ja varmaan kuolevat. Että tämmöinen pölyn leviämisen mallintaminen ja kaasujen mallintaminen on oleellinen asia tässä vaikutuksessa. Keskeyttää hetkeksenä, kun vaihdat kuvaa, niin tuossa tavallaan tulee ehkä vastaus esittämään kysymykseen. Eli jos on räjähteisempiä kaasioita tuolessa yhteydessä bakteereita, niin riittää suluissa typpeä, hiilidioksidia ja vesihöyryä. Siis tämän mukaan se olisi alkua, että typpeä ilmeisesti joka ilmasta ennestään on 78%. Jos ne kaasut on oikein, niin hätkyisi siinä. Tämä täytyy tarkistaa tämä tieto. Silloin siinä ei olisi merkitystä tyyppilaskelman kannalta, jos on alkuvaihtoehtoja. Mutta ei se ole pelkästään. Kyllä siitä on. Sillä on vaikutuksia kaikkialla muuallakin. Mä uskon, että se tarkoittaa ylimäärä tyyppiyhdisteitä. Varmasti on erilaisia, että se aiheuttaa rehevöitymistä ja se päätyy vesiin, että se ei ole typpikaasua, niin kuin N2, vaan se on NO jotain. Joo, kiitos. Siinä on sitten vähempään johdonmukaisesti ilmoitettua. Joo, niin siellä puhutaan kokemaan tuosta typestä. Mä ajattelin, että kun sä olet, että ehkä kuolee, varmasti kuolee, oli se viimeiset sana, niin miten rajata alueelta ne kuolee? No kun meillä ei ole sitä pölymittausta. Siis... Niin, mutta kun arvioi, kun sanoit, että varmasti kuolee. Pitäisi tehdä ensin laskelmia, että pitäisi tiedä, laskea noiden rikin määrän perusteella, kuinka paljon sitä todennäköisesti... Eli vaan laskinta, en sano mitään. Arsoutumista varmaan. Niin, mutta kärsii todennäköisesti laajemmalla alueella kuin kuolee. Mutta ei sielu kumminkaan mitään. No, sä voit pyytää, laittaa semmoisen kommentin, he tutkii senkin sitten. Talvivaarassa on 20-30% arsoutumista. En tiedä, mutta siellä on Talvivaaran raporteista, voi katsoa jos kiinnostaa, niin harsuuntumistietoja on olemassa, että siellä on kanssa se pöly ja sitten on rikkiyhdisteet, että ne on ehkä tärkeimpiä siinä. Ja siinä mielessä ne metsänomistajat, jotka siellä kaivosalueella on hakannut nyt ne metsät pois, ne on ollut hyvinkin kaukaa viisaita. Jep. No sitten tämä hapan laskelma niin kuin liittyy myöskin siihen, kun siellä on niitä natura-alueita paljon ympärillä, niin se todennäköisesti vaikuttaa niiden luontotyyppeihin, jossa mennään sitten tämmöiseen Euroopan tasoiseen suojeluun, natura-luontotyyppeihin ja niiden vaikutuksiin, että onko ne vaikutukset niin isoja, että ne vaikuttaa koko luontotyypin Euroopan suojeluun. Eli tämä nimenomaan tämä kaukokulkeutuma varmasti tulee aiheuttamaan sen, että lähdetään arvioimaan luonnonmetsien tilannetta tuolla alueella. Ja niin kuin tiedätte, Oulangan kansallispuisto muiltakin osin soilta, kallioilta, kaikilta muiltakin on hyvin arvokas kaiken kaikkiaan. Yksi maailman ainutlaatuisempia paikkoja siinä mielessä. No sitten mua hämmästyttää se, että siellä on paljon tämmöisiä, mitä mä sanoisin, tämmöisiä fiktiivisiä asioita, joita niin on vaikea niin ymmärtää, että voiko olla totta, että tämän tasossa raportissa lukee näin. Tässä on nyt muutama esimerkki siitä, mutta en lähde käymään niitä yksityiskohtaisesti läpi, mutta se, että niin kuin, pitäisi raportti laatia aina niin huolellisesti, että siihen ei jäisi tällaisia, varsinkin näin paljon, 1 ja 2 on suodattua, mutta sitten kun siellä jatkuvasti tulee tällaisia esille. Tai sitten lähdetään väittämään paljon asioita, eikä mitään perusteita, siis vedetään täysin niin kuin mututuntumalla. Pitäisi olla edes joku niin kuin perustelu. Ja sitten myöskin se, että pitäisi olla rehellinen. Siis nyt aina, siis siellä on, huomatkaa nuo punaisella, vähäisiä, alhaisia. Ja sitten kun sä lähdet oikeasti taulukosta katsomaan niitä määriä, niin ne menee miljooniin kuutioihin ja miljooniin litroihin. Ne on vähäisiä ja alhaisia. Että niin pitäisi olla oikeasti rehellinen myöskin näissä, mitä tässä niin kuin käyttää.
No sitten täällä, mitä täältä niin oikeastaan puuttuu? Tämä puutelista on aika iso. Ja siinä mielessä niin minusta ainakin päättäjänä, jos minä olisin päättämässä tästä asiasta, niin minä en kyllä pystyisi tekemään päätöstä puutteellisten tietojen pohjalta. Eli sillä pitäisi olla ne perusjutut tehtynä, jotta sitten päättäjillä olisi tarpeeksi tietoa. Ja nyt kun tämä hyvä kuuleminen on jo 10.3. mennessä, niin olisi varmaan paikallaan hakea lisäaikaa ja vaatia niitä selvityksiä, mitkä oikeasti pitäisi olla tässä jo nyt mukana. Siellä siis puuttuu tämmöinen geologinen rakennekartus, joka tarkoittaa sitä, että katsotaan siellä alhaalla kallioperän rakenne, mikä niiden alla on. Kuinka paljon siellä on niitä ruhjeita, minne mahdollisesti niitä vesiä menisi. Tämä auttaisi tässä paljon. Samaten se radiologinen perustilaselvitys, jossa katsottaisiin nimenomaan nämä radioaktiiviset aineet, niiden jakautuminen ja myöskin se raadon siihen mukaan lukien. Ja sitten tähän siihen liittyen se pölyn leviämisen mallintaminen, jotta saataisiin selkeä kuva, niin kuin säkin sanoit, että ei. Et, no, niin, mikä... Mä lisätä vielä kysyä semmoista, kun minä käsitin, että jo syksyllä talveen vasten panitte konsulttia aika tiukkaan työhön tavallaan. Että siellä oli yksillä yli 15 ihmistä, kun siellä oli vielä kun lumettu. Mittaamassa. En osaa tuota määrää sanoa, mutta me yritettiin puristaa sen niin valmiiksi. Kerkisittekö? No tuossa se on tuossa. Joo, mutta se just... Mutta kuitenkin, ja sitten nämä tiettyjen direktiivillä ja monissa näissä, kun se oli se arviointiohjelma edelsi tätä, ja siihen oli mahdollisuus huomauttaa, niin monissa näissä huomautuksissa sanottiin näistä direktiivilajeista, että ne pitäisi selvittää, mutta niitä ei kuitenkaan ole selvitetty. Ja samaten muinaisjäännökset pyydettiin selvittämään niissä lausunnoissa, sitä ei ole tehty. Sitten tämä suuronnettomuuden vaikutukset, mitä se on se kaikkein pahin tilanne, se pitäisi näkyä tuossa ihan selkeästi. Porojen nykyinen laidunkierto pitäisi selvittää. Nythän Kittilässä on käynyt sillä tavalla, että kun siellä on ollut niin kuin samantyyppinen kaivos kuin täällä, niin porojen laidun alueet ovat kokonaan muuttuneet. Ja ehkä tullut jotakin ylilaidunuksia ja muita. Mutta kun näillä poromiehillä ei ole ollut sitä alkutilannetta, eli ne ei ole vaatinut sitä porojen pannoitusta, että ne on saanut ne porojen liikkeet selville, niin milläpä ne todistaa sen, että ne laidunalueet on muuttuneet. Eli tämä porojen tämä liikkuminen pitäisi selvittää näillä panta. Se on helppo selvittää, kun panee poroille vain pannat kaulaan. Sitten selvitys siitä, miten nämä vaikuttavat nämä päästöt erilaisiin eliöryhmiin. Ja esimerkiksi lisääntymiskykyyn kaloilla ja kuinka se virtaus, siis virtaaman muutokset on isoja, miten se vaikuttaa niiden lisääntymiskykyyn, onko lopulta niin, että ne ei pysty lisääntymään ollenkaan, kun siellä menee niin paljon sitä vettä koko ajan, se on liian nopeaa. Ja sitten tämä metallien yhteisvaikutus, mikä se oikeasti on, että mennä tämmöisen nykytiedon pohjalta. No tietysti meillä on onneksi tukena näitä kaikenlaisia lakeja, näitä me ollaan puitu ja käyty läpi, en noita noihin enää mennä, mutta mä nyt kiitän omasta puolestani, että tällaisia nyt löysin täältä. Ensin Anneta vielä, jos hän kertoisi, kuinka merkittävä tämä Kitkajoki ja Kitkajärvi ja Oulaka-Paanejärvi alue niin kuin kansainvälisesti on, niin sen vielä mainitsit tästä kertauksen omaista, että se menee myös meidän videoiden kautta niin ympäri Suomea, jotka katsoo netistä, niin kerro tämän niin kuin, nämä luontoarvot niin lyhyesti. No, Oulajan kansallispuisto varsinkin on todella niin kuin maailmassa ainutlaatuinen. Eli se sijainti jo ensinnäkin määrää sen, että se siellä pystyy esiintymään semmoinen lajiryhmä, sellaista yhdistelmää ei missään muualla maailmassa ole. Ja lisäksi kun siihen yhdistetään ne, että meillä on ollut täällä jääkausi ja sieltä on jäänyt tämmöisiä jääne, eli reliktilajeja, myös semmoisia eteläisiä lajeja ja pohjoisia lajeja, koska siellä on ollut lämpökausia ja kylmiä kausia. Ja niitä on vielä täällä myöskin sitten mukana. Ja sitten tämä kallioperä on ruhjeinen ja se mahdollistaa niin kuin hyvin monenlaisia eri elinympäristöjä. Ja myöskin siinä on kallioperässä erilaisia vaihtoehtoja. Lähinnä täällä on tämmöinen kalkkipitoinen, dolomittipitoinen kallioperä, joka sitten edesauttaa niitä harvinaisuuksia todella paljon. Tämä on semmoinen yksi tämmöinen hotspot, eli kuuma piste lajeille varmaankin koko Euroopassa. Että täällä on tämmöinen hyvä lajistokombinaatio. Jos vertaa tähän leveyspiiriin, että mehän olemme aika pohjoisessa ja lajistomäärä ei täällä koskaan voikaan kovin iso olla. Mutta jos vertaa vastaaviin alueisiin samalla leveyspiirillä, niin todella huippuhieno alue, että kannattaa olla ylpeä siitä, että saa nähdä ja kokea ja katsoa. Ja maisematkinhan siellä on hienoja. Ajatteletko sinä, että se tuhoutuu tavallaan
No, mennään täältä. Täällä oli kysymys ja sitten sinne, mutta tosiaan niin, kuten Anne kertoi, niin arvokkaat vesistöt ja kokonaisuudet on kyseessä, minkä lähelle tämä sijoittuu. Ja Kitka 500 on esittänyt tätä maailmanperintöselvityksen ja se on prosessissa selvitystyö kulttuuripohjaisesti, että nämä alueen elävät kylät ja yhteisöt säilyy siinä, että se ei ole tarkoita tulla mikään niin kuin suojelualue, vaan se tulee niin kuin elävän kulttuurin puisto, että nämä kylät ja yhteisöt ja heidän elinkeinot, olemassa olevat elinkeinot säilyy tämän luontokokonaisuuden keskellä ja vesistöalueen keskellä. Tämmöinen vastaava löytyy esimerkiksi Ruotsilapista, Laponiasta. Mutta meillä tosiaan, jos täällä on Raahen kultakaivoksen vieressä asuva maanviljelijä ja matkailuyrittäjä paikalla, mutta jos nyt ennen kuin hänelle annetaan puheenvuoro, niin jos on Annelle kysymyksiä, ja kommentteja. Minä haluaisin häneltä kysyä. Ja, no sen jälkeen eka Seppo ja sitten Liimatainen ja onko ja Tervo, niin olepa hyvä Seppo. Joo, kiitoksia. Olipa hyvä Anne, että sinä olet jaksanut paneutua. Mä tulin samaan tulokseen kuin hyvää luin, että tämä on mahdoton yhtälö. Ja minä turhaannuin, sinä et ihan turhaantunut, menit niihin asioihin, mihin minä en pystynyt menemään. Ja olen ihan samaa mieltä, että just valtavasti puutteita, ristiriitoja, todetaan, että myrkkyjä syyvetään, mutta loppukommentissa sitten, että ei vaikutusta ympäristöä, eikä ihmisiä. Siis tämä oli niin turhauttavaa tekstiä. Kiitoksia. No annamme taputukset tässä vaiheessa. Ja täällä tosiaan Matti Liimatainen Raahesta, Laivakankaan kultakaivoksen vieressä olevalta Kopsan kylältä, ole hyvä. Olen Matti Liimatainen ja haluan tämmöisen asian kysyä, että olen tilannut geologian tutkimuslaitoksella hoitoturvetutkimuksen ja se on maksanut vanhassa rahassa 16 000. Ja se oli semmoinen, että se käy hoitoturpeeksi ja nyt on sillä tavalla, että tämä rikastushiekka altaan ja valuma-alue menee jonkun verran päällekkäin, niin kuka on vastuussa? Ehtoissa lukee, että jos riita tulee, sitä käsitellään Espoon käräjäoikeudessa. Ja nythän tässä on kysymyksenä, että minun omaisuus on vakuutena valtion korkotukilainaan, että sen arvoa ei saa missään tapauksessa heikentää. Ja minun henkilökohtaisesti vaimon omaisuutta ei ole millään tavalla lähtenyt kaivosyhtiö arvioimaan, niin kyllä mä koen ainakin tosi kovan vääryyden, niin täällä voi käydä hyvin herkästi samalla lailla, että jos me annetaan mennä näin, vaan ettei kukaan välitä mistään ja annetaan kaivosyhtiöiden mennä vaan yksityisten omaisuuksien päälle ja se, että televisiosta on tullut ohjelma, että miksi hirvet viihtyy? Ne viihtyy sen takia, kun se hoitoturve on siinä, se vimpi on eri makuinen. Näitä alueita voi olla hyvinkin paljon niin täällä kuin muuallakin. Ja nämä unehtuu varmaankin kaikki. Että kyllä se on aivan käsittämätöntä, että voidaan tällä lailla toimia kaivosyhtiötä. Vihat saa niskaan. Meidän kohdalla on ainakin käynyt näin. Ja oikeutta ei ole löytynyt. Tähän haluan vastaukseen panna tosiaan kyselyn tähän, että miten toimitaan tämmöisessä tapauksessa. Ei muuta. Tosiaan Liimataisellahan oli, tai on tämmöiset määritelty hoitoturveeksi laajat suoalueet tässä alueella ja hän oli saanut tähän velkaa ja yhteiskunnan tuen tämän kehittämiseen ja niitä ei saisi hengittää, niiden arvoja on vakuutena ja nyt ne on laukemassa päälle ja sitten siinä on myös hänen investoinut mökkejä ja alkuvaiheessa kaivosyhtiö väitti, että ei tulisi mökkien läheisyyteen ja nyt ne on valtaushakemuksessa hänen mökitkin. Että kun kaivoshanke pyrkii laajentumaan sen jälkeen kun on aloittanut, niin kun käylässäkin niin pyritään luvittamaan täällä Rukan kaivospiirit ja Käylän kaivospiirit mahdollisimman pienenä läpi. Ja sen jälkeen kun ne saa kaivosluvat, ne aletaan kaivospiirien laajennukset. Ja ne laajennukset tapahtuu sen kaivospiirien
ympärille oleville valtaushakemuksille. Ja nyt kun Dragon on jättänyt sen Hangaslampi 13 nimellä olevan valtaushakemuksen tähän Käylän kylän viereen Tukesille, joka on 200 metriä Käylän koulusta alkaen se valtaushakemuksi, niin sen jälkeen tämä kaivospiiriä laajennetaan niiden valtauksien mukaisesti, missä menee vaan niitä malmijänteitä, ja niin pitkään laajennetaan kaivostoimintaa, missä malmijänteet menee. Mutta haluaako Anne kommentoida tätä? Niin, minun asiantuntemus ei varmasti sinun tapauksessa riitä, mutta se, että niinku, semmoinen lakimies, hyvä lakimies varmasti olisi tässä niinku se, joka tuntee nämä vastuukysymykset, niin se olisi varmaan tässä semmoinen hyvä juttu. Vastassa on kaivosyhtiö ja kaivosyhtiön Helsingin juristit ja sitten tavalliset ihmiset, eri elinkeinojen harjoittajat, on täysin yksin niitä kaivosyhtiön juristeja vastaan. Ja se käytännössä kaivosyhtiö sanoo koko ajan, että he on pyrkii olemaan avoimia ja rehellisiä ja kaikkea muuta, mutta käytännössä ne neuvottelut on juristien kanssa ja juristit on paikalla edustamassa heitä. On ne sitten maanmittauslaitoksilla uskotut miesten tilaisuuksissa tai muualla, niin juristit on siellä mukana ja koko ajan puhutaan niin kuin kaivosyhtiön juristien kautta, juristien kieltä ja paikallisten ihmisten joutuu juristien kautta kappailemaan näitä yhtiöitä vastaan. Ja ne on hyvin epätasa-arvoisessa asemassa. Ja tässä oli Tervo. Minä silloin torstaina oli ekan kerran oli näitä kuulemassa. Minä Mikael kuulen aina tuolta lehdestä, mutta minä aina hänelle sanoin, että kun 80% karsit, niin minä sitten luen vasta. Mutta kyllähän nämä on seurannut tätä jollakin tavalla, mutta torstaina kyllä avasi jo aika paljon niin kuin silmiä tälle asialle. Että onko tässä mistä kysymys tavallaan? Että ympäristön vaikutusarvioinnista pitäisi olla kysymys. Niin jotenkin se vaikuttaa, että ei se voi olla tekninen toimenpide, niin kuin tämä Rampolin juttu näytöstää olevan. Että ei siinä ole mitään muuta kuin tekninen toimenpide tavallaan, että siinä ei niin kuin mitään kosketusta siihen asiaan. Ja niin kuin tämäkin vaikka tämä Oulangan kansallispuisto toi ihan aika hyvin Matti Hovi esille silloin toissapäivänä sen luonnossa liikkujien ihan oikein tavallaan, että tämmöiset kaikki unohtuu ja sitten näitä alkuaineita, vaikka mitä on, ne kaikki unohtu ja sitten nämä sosiaaliset asiat muuttuu kaikki, mitä Martti Turunen kysyi toissapäivänä. Niin miten se voi olla, eikö ne ole just tästä ympäristöön vaikuttamista tavallaan, niin onko tämä jotenkin tämä ympäristön vaikutusten arviointi nyt jäänyt jotenkin, että sitä on ruvettu tekemään ja sitten ne on sillä vanhalla kaavalla ja puhutaan nimiä siitä tai jotenkin näin, vai mikä, mistä siinä on? En tiedä, haluaako kaivosyhtiö ensin vastata, sitten mä voin vastata, vai kumminkäs sä haluat, että haluaako kaivosyhtiö vastata? Tulin kuuntelemaan tänne ja laitan sun kommenttis korvan taas. Se voi nimensä mukaisesti pitäisi siis olla ympäristö, korostan, mutta siinä sanan ympäristö on siinä, ympäristövaikutuksien arviointi. Niin tässä on siis uraani ja sen haitalliset tytären, että on pelattu se erillinen raportti ulos, aikataulusti ei ole edes mukana. Ja kaikki nämä, mitä Anne toi, maaperäselvitykset ynnä muut puutteet ja mitä Natunen ja Tikkanen toi esille, ne muut on tullut aikaisemmin esille, kaikki ne puuttuu. Talvivaarassa, niin siellä on valtava määrä köyhää uraania, mutta sen pitoisuus on pieni, mutta kun se on valtava määrä. Niin kaivosyhtiö sanoi, että siksi sitä ei mainittu alkuperäisessä ympäristövaikutuksia arvioinnissa, kun ei he aikonut sitä hyödyntää. Tällä hetkellä. Ei kun silloin, kun se aikoinaan luvitti. Aikoinaan hakivat, niin tekivät ympäristövaikutuksien arviointia. Siis ympäristövaikutuksien arviointi. Kaivosyhtiön peruste oli, että kun ei he aikonut sitä hyödyntää, niin ei siinä tarvi yvassa sitä kertoa ja niin kuin selittää. Ja meidän lainsäädäntökin on vähän niin kuin rakennettu näiden yhtiöiden intressien mukaisesti, että siinä on tänne yva-prosesseihin, niin siellä on tämmöisiä sopivia porsareikiä ja niin kuin ja tämä on se yksi, että kun kaivosyhtiö vaan perustella, että ei auta hyödyntää, vaikka kyseessä on ympäristövaikutuksen arviointi. Ja sitten tämä toinen, mikä tuli tässä käynnökin tilaisuudessa esille, niin siellä ELY-keskuksen virkamies sanoi, että tässä ei päätetä.
tässä ei päätetä, että avataanko kaivoksi, lähteekö se, meneekö se eteenpäin vai ei. Että yhtäkkiä se on, että koko ajan me ollaan kuultu vuoja-ajan, että odotetaan hyvää ja sitten tehdään päätöksiä ja kautta muuta. Niin nyt on ensin joka tässä tilaisessa toisaalta, että ei tehdä päätöksiä. Ja kuka se tekee sen päätöksen? Ja käytännössä siellä kuuluu vain, että kaivosyhtiöllä on se valta tehdä päätös, että meneekö se eteenpäin vai ei. Näitä oli niitä näiden tilaisuuksien henki. Miksi siellä YVAssa on sitten nolla vaihtoehto? Jos siellä on nolla vaihtoehto siinä arvioinnissa ja yhteisöt ja päätöksentekijät ja yhdistykset ja muut, kaikki sanoo, että nolla vaihtoehto on ainoa ratkaisu, niin eikö silloin ole, silloin, silloin pitäisi tehdä päätös, että se nolla vaihtoehto on, niin kuin elyn virkamiesten tehdä se päätös, että ei tämä voi mennä eteen, tätä pitää hylätä tämä koko prosessi. Minun mielestä, että Suomessa olisi aika tehdä ensimmäisen kerran jo YVA-prosessin pohjalta niin hylkäys. Tässä täyttyy ne. Ja kun se on kun kaivospiiritkin luvitettu väärin ja valtaukset ilman uraani-asetuksen mukaista ja tietoja ja Orunin sopimuksia rikottu ja kaikkea muuta, niin pitäisi ensimmäisen kerran rohkeasti suomalaisessa yhteiskunnassa tehdä rehellisesti ja oikeudenmukaisesti asioita. Kyllä vielä kommentoisin tuota, että ole hyvä. Ei minusta se tarvitse hylätä, mutta kyllä tämä ainakin tullut esille se, että ainakin uudestaan pitää tehdä ja todennäköisesti eri konsultilla, että se katsontokanta on semmoinen, että se ei ehkä, tämä puutteellisuus näytöstä niin suuria olevan, että se ei voi täyttää sen lainsäädännön niin kuin tarkoitusta. Minä tuin tänne kuuntelemaan. Amerikassa aikoinaan oppivat, kun ne menisi Alaskaan tehdä siviili ydinkokeen ja kun Japanin ydinkokeiden jälkeen niin piti todistaa, että tällä ydinpommilla olisi jotenkin hyvääkin käyttö, niin Amerikan hallinto halusi tehdä siviili ydinkokeen Alaskassa, että tehdään iso satama sinne niin rannikolle. Ja sitten kun ne alkoi suunnittelemaan sitä latauspaikkaa, niin huomattiin, että siellä on Eskimo-kylä. Niin siinä latauspaikan vieressä, missä räjäyttää ydinpommit ja tehdään satama, että voidaan osoittaa tällä ydinpommilla jotakin positiivista siviiliasioihin, niin sinne palkattiin Alaskan yliopiston tutkijat tekemään. Siis yliopiston tutkijat tekemään sitä. Tai Alaskan yliopiston tutkijat vaatii, että siellä pitäisi kyllä tehdä joku tämmöinen arvio, että mitä tällä on seurauksia tämmöisellä ydinpommikokeilla. Niin siellä nämä tutkijat päätyi lopputulokseen siinä, että kun ne selvitti se yhteisö ja ympäristöarvot ynnä muut, niin että tarvitaan lisäselvityksiä ja ei voi toteuttaa ja ei missään nimessä niin kuin, ole hyväksyttävää. Mutta tämä Amerikan hallinto ja se sikäläinen Stukki, tämä organisaatio, niin sanoi, että isossa lehdissä, että ympäristövaikutuksia arviointi osoittaa, että hanke voi mennä eteenpäin. Ja sen jälkeen nämä yliopiston tutkijat alkoivat kamppailemaan vastaan ja se koneisto ajoi niitä pois viroistaan, niitä yliopiston tutkijoita. Osa piti mennä Kanadan yliopistoon paketteja, kun menettivät virkassa. Ja siellä Amerikan hallinto oppi ja bisnesporukka, että nämä, jos ympäristövaikutuksen arvioinnit tehdään, niitä ei saa tehdä puolueettomilla tutkijoilla, yliopiston tutkijoilla, kun ne analysoi niin kuin Anne, sitä ei vaan. Vaan he palkkaa konsultin ja maksaa sille konsultille, antavat ne tiedot ja käytännössä ohjaavat sitä YVAa tiettyyn suuntaan. Eli tämä YVA-lainsäädäntö ja YVA-prosessi konkretisoituu sen ongelmat tässä meidän hankkeessa. Se on konkretisoitunut Raahessa, se on konkretisoitunut Laivakankaalla ja monessa muussa kaivoksessa tai Talvivaarassa. Eli tämä koko järjestelmä tarvii uudistuksen. Kyllä, mutta nyt ei niin. kannata siihen nyt. Vielä tuohon kommentoituhaskuseen. Eihän se niin voi olla, että me ei ole lainsäädäntöä tässä, kun meidän pitää tästä Kuusamo-asiasta puhua. Eli nythän tämä prosessi menossa, niin sehän ei tarkoita, että se on loppunut tavallaan. Eli siihen voi selvästi vaatia uudelleen tämän, kun siinä on noin suuria puutteita. Kyllä. Juuri näin. Tämmöisenä se ei saa mennä läpi. Se, että pysähtyykö nollavaihtoehtoon tähän ja kaivosyhtiö on oikeasti oppinut, kun hän kaivosyhtiö on kertonut, että on maailman paras oppiva organisaatio kaivosasioissa, niin oppii tästä nyt jotakin ja lähtee. Ja homma loppuu siihen. Ja sitten tämän jälkeen, jos tulee joku uusi rohkea, ellei kunta ensin saa kaavoitukseen menkintää, että tähän ei ikinä kaivosta tehdä. Ja löytyy taas puu innokas, kun näitä rahoittajia kaivosyhtiölle jostakin kumman syystä
liittää, tekee uuden hyvän. Vaikka ei meidän lakia ole siihen mennessä muutettu, niin meillä on voimassa tämä hyvä ympäristövaikutusarviointi, jossa erikseen sanotaan, raportin on kirjoittanut, siinä on ihan hyvä huomio, että on olemassa ympäristövaikutusarviointiasetus ja pykälä, siellä hankeluettelon pykälä 6, joka vaatii, että pienestäkin uranin käsittelystä tulee tehdä ympäristövaikutusarviointi. Jatkotulkinta on maksettu konsultti tehneet sitten hienosti, että ikään kuin, että nyt kun tämmöinen hyvä on tehty, niin se täyttää tämän pykälän, niinhän se ei ole. Kaikessa menee nyt päällekkäin tämä ei jota hyödyntää, sehän tulee sieltä kaivoslain vaatimuksista, pitääkö mennä valtioneuvoston kautta urani lupaa hakea kaivostoon, eli kaivosoikeuslupaan käsittelevään lupahakemukseen ja siihen liittyvään kunnan veto-oikeuteen liittyy tämä ei aiota hyödyntää termi, jonka taakse aiotaan mennä. Senkään taakse ei sillä kaivoslupapuolella pysty menemään, kun uraanipitoisuus on näin iso, kun täällä on tuotu ilmi, niin ei se ei aiota hyödyntää riitä siihenkään. Kun se uraani myös pitää ottaa sieltä kullasta irti, niin se on uraanirikastusta ja ydinenergialakimenettely tarvitaan kaivoslain puolella. Mutta nyt kun tässä on hyvä käsittely menossa, niin se ei aiota hyödyntää, sillä ei ole mitään merkitystä tämä hyvä paperinipun kanssa, mikä tässä on, kun se hyvä asetuksen hankeluettelon pykälä 6 sanoo, että nämä uraanit pitää niiden käsittely. Kyse ei ole siitä, otetaanko niitä talteen tai ei, tai kiinnostaako ne uraaniyhtiöitä tai ei. Laki sanoo, että niiden ympäristövaikutus pitää arvioida, kun sitä tongitaan sille ja käsitellään uraania. Ja tämähän puuttuu tästä paperista kokonaan. Se, että joskus myöhemmin Stukki konsulttina, maksettuna konsulttina tekee radiologian perustilaan, radiologinen perustila ei tarkoita uraanin käsittelyn arviointia. Se kuvaa luonnon nykytilaa. Ja uraanin käsittely on ihan eri asia kuin luonnon nykytila. Eli se raportti, minkä Stukki tekee nyt myöhemmin joskus, ja on luvannut joskus sen kaivosyhtiön lupaa sen Stukin raportin, väliraportinkin tuoda esille, se ei poista tätä uraanin ympäristövaikutusarviointia, koska luonnontilan mittaaminen ei ole sama asia kuin uraanin käsittely. Ja niin kuin tässä koko päivän tullut esille, että paljonko sillä uraania on ja sitä rikastetaan jauhelmaa sen muotoon hyvin pieneen fraktioon siellä, missä ei ole sanottu. Semmoinen termikin puuttuu kokonaan kuin uraanitase. Mistä se tulee ja minne se menee ja miten se jakaantuu itse uraani ja sitten miten jakaantuu uraanin radioaktiiviset aineet. Sekään ei riitä, että sanotaan, että tämmöiset määrät menee sinne ja tänne, vaan sen jälkeen sitä pitää kuvata niiden ympäristövaikutukset, koska tämä ei ole tämän prosessin sinällään arviointia, vaan että mitä täällä tapahtuu ja mitä tätä ympäristöä karkaa. Se on iso paperi ja se on niin iso paperi, että se kyllä kaataa. Minä itse koen, että tässä on ilmiselvä huijaus, niin siellä alkusivulla kun sanotaan, viitataan tähän hyvä asetuksen hankeluetteloon, siis kaivosyhtiö tietää, että semmoinen asetus on, semmoinen pykälä on, ja viittaa ikään kuin, että se tulee noudatetuksi nyt sillä, että tämä koko kaivoksen hyvä on tehty kuitenkin täysin uraanin. Ympäristövaikutuksia tässä ei ole käsitelty ollenkaan. Kiitoksia. Nyt annan Liimataiselle. Tuosta tuli tuosta Yva Nevaskosta muuten mieleen, että toivottavasti palautatte sen toisenkin tänne, mikä on kertomassa. Siinä on meidän muistiinpanoja. Mika, täällä on sitten kaksi puheenvuoroa. Aha, selvä niin. No, kertokaa te kaksi puheenvuoroa siellä nyt ja sitten on Liimataiselle.
Tuosta tota, uraanista vielä, niin toi Dragon Mining ihan omilla sivuillaan on tällaisen tiedotteen laittanut toukokuussa 2012, että kuinka opettava esimerkki on tämä Talvivaaran uraaniluvan hakeminen, joka on Talvivaara saanut huhtikuussa 2012. Ja tämä on Dragon Miningin omilta sivuiltaan. Kuinka opettavainen tämä on, tää, miten tämä uraanilupa saadaan sitten, kun ensin Talvivaara on haettu nikkeliin kaivoslupia ja sen jälkeen vasta lähdetty hakemaan uraanikaivosta, niin täällähän sitten käy samalla tavalla. Juuri näin. Juuri näin. Dragon Miningin edustaja voisi vastata, koska vaikka toisin kuin Ilpo täälläkin todennäköisesti tulee kommentoimaan, niin hänen aikaisemmat edustajat on sanonut sen Kalevaan, muistaakseni oliko Yle Radiossa vai missä nettisivulla, niin on sanonut myös, että se otetaan talteen tämä uraani. Mutta sitten kun se tuli tämä uraanikohu tässä Kuusamon ympärillä, niin sen jälkeen on tullut tämä mantra, minkä ehkä nytten kuullaan tässä nytten. Ole hyvä. Kerropa sen vielä kerran meille, mitä täytyy. Mua on niin kantava ääni, saako mikrofonin tänne? Kyllä mahtumaan hyvä, kun nyt ilmoitusta tehdään uusi. Kato, ja jos korostan sitä, että se talteenotto on harhaanjohtava termi, että oikeasti se on uraanituotanto ja elyjen mukaan se on se ydinenergialain mukainen toiminta. Ja siinäkin tuotannossa niin vaan tietyt osat uraanista aiotaan hyödyntää ja suurin osa 80% uraanin näistä myrkyllistä radioaktiivista tyttäristä jää tänne kaivosalueelle louhoksille ja murskeisiin jätteisiin olevan. Varmaan teistä oli suurin osa oli tuolla noissa yvätilaisuuksissa, missä meidän toimitusjohtaja sanoi, että me kunnioitetaan ja tehdään niin kuin pohjoismaisen demokratian mukaan. Ja sitten kun nämä kaikki selvitykset tämmöiset tänne on tehty, niin kyllä täällä paikalliset niin Kuusamo päättää sitten, että ollaanko me tarvittu meitä tai ei. Että se ei ole sillä, että noin niin kuin se uraanilaki sitten, jos se menee sinne, niin sillä pystyy estämään. Näin sanoi meidän toimitusjohtaja. Että tämä on vastaus siihen. Ja sitten siihen uraanin talteenottoon tai sen hyödyntämiseen, niin kun mä otin tämän postin vastaan, mä sanoin, että ei, niin mä ekana kysyn sitä, että onko siinä tarkoitus ja vastauksen sai, niin ei oo. Ja sillä perusteella on tässä töissä nyt. Mitä tämä uraanin luvitus tosiaan siellä englanninkielisillä sijoittajasivuilla kyllä löytyy. Ja Ilpo. Se on virallista dataa. Kysyn sinulta jatkokysymyksen. Kuten sanoin, niin tällä termillä otetaanko talteen, aiotaanko hyödyntää tai otetaanko talteen, ei ole tämä ympäristön vaan kannata yhtään mitään merkitystä. Eli tuo on vastaus siinä, että sinäkin tulee sillä perusteella, että yhtiö ei aio sitä uraania hyödyntää. Ei ole nyt tämän hyvän selostuksen kanssa yhtään mitään merkitystä. Me kysyttiin siitä, että miksi tähän ympäristöselostukseen ei ole uraaniin ympäristövaikutuksia arvioitu. Vastaa siihen, miksi tähän ei sisälly uraanin ympäristövaikutusten arviointia. Kuten sanottu tässä hyvän prosessissa näin, niin EU-keskuksen, te annatte varmaan lausuntoja ja kommentoitte meidän hyvää. En halua vastata, että miksi se puuttuu. Me kysyttiin, puheenjohtaja. Kysyttiin, miksi se puuttuu. Vastaa siihen. Eikö se olisi kohtuullista, jos näin suuria puutteita on, niin te itse ilmoittaisitte, että te teette uuden. Kun Pro Kuusamo ja Kitkan viisat joutuu nyt rahaa laittamaan ihan tyhjiä. Joo, että mä sanoisin vielä muutaman sanan, eli toi Jani Määttä ja mulle toi kiva on ensinnäkin aika turhaa, koska siinä on ensinnäkin yksi kohta, jossa on sosiaalinen hyväksyntä, se kuuluu siihen selvitykseen. Ja siinä on ihan selvät kaavoissa näkyy, että 75% vastustaa. Mutta sittenkin johtopäätös on, että hankkeella on sosiaalinen hyväksyntä.
Mä ajattelin, että aika hieno konsultti, että se osaa lukea sillä tavalla sitä tekstiä. Sitten toinen asia on, että jos ruvetaan miettimään aineita, niin täältä kaivetaan 5 000 000 tonnia sitä maata maanpinnalle. Ja siitä lähtee ainoastaan se kulta, on mikä täältä poistuu. Joka ikinen muu aine jää luontoon 100%. Joka ikinen gramma päätyy luontoon. Ainoa, että kulta poistuu Kuusamosta. Kaikki uraani, kaikki jätteet ja sitten ne tuo sitä kemikaalia, syanidia ja vaikka mitä. Ja kaikki päätyy luontoon 100%. Niin mä en oikein ymmärrä, että mitä tässä on järkeä, että keskustella tässä asiassa. Tämä ei ole minkäännäköistä sosiaalista hyväksyntää. Tämä voidaan kansanäänestys järjestää tälle, jos tarvitsisi vaatia. Jos te haluatte taistella, niin me voidaan perustaa tänne ja ihan omin voimin järjestää se kansanäänestys, joka on silloin lainvoiman, että te voit tulla tänne. Piste. Näyttää nämä asiat ympäristövaikutusten arvioissa, nämä asiat, niin sittenhän se on niitä pohjaa, mutta nyt on puutteet paljon suuremmat kuin siinä on sitä asiaa. No niin, ja nyt saajanto oli. Joo, se liittyy vähän tuohon aikaisempaan. Mahtavia puheenvuoroja kuulunut täällä kerta kaikkiaan. Ja näihin kansainvälisiin yrityksiin on itse joutunut niiden kanssa jonkun verran asioimaan maailman sivuun. Se, mikä mua on hämmästyttänyt, mitä on täällä Kuusamossa puhutaan ja muissa palstoilla juteltu näistä asioista, niin on se, että ihmiset on hirmuisen sinisilmäisiä edelleen siihen, että millä tavalla isot yritykset toimivat. Se fakta on se, että siellä on takana sijoittajien rahaa, siellä on kasvotonta rahaa, siellä on miehiä töissä ja ne miehet, jotka siellä tekee niitä töitä, ne on lakimiehet. Nämä kaverit, jotka täällä, ne on hienoja, hänkin on varmasti hieno ihminen, en epäile laisinkaan ja siitä ei ole kyse, mutta silloin kun sinne tulee tämmöiset taustavoimat, niin kyllä siellä se pieni ihminen, niin kuin kuultiin sieltä Raahe-vinkkelistä, mäkin olen käynyt lakituvassa yhden tosi ison firman kanssa ja annut turpaa 100-0 niille. Yrittivät palkata töihinkin sinne lakifirmaan sen jälkeen, mutta niiden kanssa ei voi leikkiä. Eikä voi pitää mitään ennakko-odotuksia siitä, että kyllä ne hommat hoitaa. Ne hoitaa justiin niin kuin hän kertoi tästä YVA-prosessista. Tämä on täyttä teatteria. Ja tällä oikeastaan niin kuin täytetään lain kirjain, mikäli täytetään. Ja ne temput tehdään ihan jossakin muualla. Jos olisi 10 vuotta sitten tehty tämä homma, niin tämä olisi pikkuinen kamari ja täällä olisi muutama ukko ja se päätös tehdä siellä. Mutta nyt joudutaan rimpuulle ja se rimpuli hoitaa isojen firmojen lakimiehet. Ja silloin niin se hyvä uskoisuus on syytä heittää niin kuin kerta kaikkiaan pois. Ja katsotaan semmoisia faktoja, mitä lyötä pöytään tuli sieltä. Jäkälä nimi pisti semmoisen kenttätykistökeskityksen, että hyvän riikellä tällettelee vieläkin täällä. Se on faktaa. Mitä se ei voi leikkiä?